Me uskotaan, että ihan jokainen voi hyötyä omasta IT-ystävästä. IT-ystävä on semmoinen, joka istuu samalla puolella pöytää ja miettii kaikki ratkaisut ja toteutukset ihan niin kuin omansa. IT-ystävä ei myöskään koskaan jätä pulaan, vaan on apuna aina kaikissa käänteissä ja haasteissa. Me halutaan aina tuntea meidän asiakas ja asiakkaan liiketoiminta niin hyvin, että meillä on mahdollista sitten valita ne kaikista parhaat ja fiksuimmat palvelut kulloiseenkin tarpeeseen. Meillä ei ole mitään kankeita koneistoja sanelemassa, mitä palveluita tai merkkejä tulisi käyttää, vaan voidaan aina valita kulloiseenkin tarpeeseen just se oikea ratkaisu. Me puhutaan aina meidän asiakkaille selkokielellä ilman turhaa IT-jargonia, että varmasti ollaan ymmärrettäviä. Meidän tarkoitus on minimoida asiakkaan IT-tukitarpeet ja ongelmatilanteet, jotta voidaan yhdessä keskittyä siihen asiakkaan palveluiden kehittämiseen. Meidän palvelut koostuu muun muassa konsultoinnista ja kehittämisestä, IT-tuesta ja ylläpidosta, erilaisista pilvipalveluista ja laitteista sekä graafisesta suunnittelusta ja nettisivutoteutuksista. Meidän tiimistä löytyy osaamista todella laajasti. Käy kurkkaamassa lisää meidän verkkosivulta developit.fi. Meillä on muuten hiljattain auennut tuore kivijalkamyymälä tähän Helsinkiin toimiston yhteyteen. Täältä saa nopeasti ja helposti mukaan just ne oikeat laitteet ja palvelut kulloiseenkin tarpeeseen.